hyvät ihmiset, tervetuloa tänne Helsingin yliopiston tiedekulmaan ja tervetuloa myös livestriimin katsojat. Mun nimi on Paavo Teittinen, mä oon Helsingin Sanomien toimittaja ja mä toimin tämän keskustelun juontajana. Tänään puhutaan siis 10 vuotta sitten syttyneestä globaalista finanssikriisistä, siitä, että millaisia seurauksia sillä on ollut, mitä siitä on opittu ja minkälaisia tummia pilviä meillä on ehkä tällä hetkellä horisontissa. Tämä tilaisuus on siis osa 10.–21.9. järjestettävää Crazy World-ohjelmakokonaisuutta. Meillä on täällä erinomainen paneeli. Tässä vieressäni on kokoomuksen puheenjohtaja valtiovarainministeri Petteri Orpo, sitten Helsingin yliopiston taloustieteen professori Antti Ripatti, Palkansaajien tutkimuslaitoksen pitkäaikainen johtaja, nykyään entinen johtaja ja vapaa tutkija Seija Ilmakunnas sekä Helsingin yliopiston poliittisen talouden tutkija Antti Ronkainen. Annetaan paneelille aplodit. Tähän alkuun voisi toimia sellainen lyhyt muistin virkistys siitä, että mistä tämä globaali finanssikriisi lähti, joka tavallaan, joka yhdistetään pääasiassa Lehman Brothersin kaatumiseen, mutta johon liittyy paljon muutakin. Antti Ripatti, kertoisitko semmoisen lyhyen rautalankaversion siitä, että miksi globaali finanssikriisi syntyi? Se on, no yritetään lyhyesti. Niin kuin kaikkien kriisin, yleensä kriisien siemenet kylvetään jo hyvin paljon ennen kuin se kriisi puhkeaa. Yksi seikka, mikä siihen kriisin syntyyn vaikutti, on se, että pankkisääntely, joka oli 30-luvun suuren laman myötä kiristetty äärimmilleen, ja silloin pilkottiin pankkeja ja Yhdysvalloissa, ja estettiin se, että pankit voisivat toimia esimerkiksi osavaltiorajojen yli. Eli haluttiin pitää pankit pienenä, että siitä ei aiheuta, yhden pankin kaatuminen ei aiheuta koko järjestelmää uhkaavaa riskiä. No, tätä sääntelyä ruvettiin purkamaan itse asiassa Clintonin hallinnon aikana. Siinä taustalla oli se, että vuoden noin 80-luvun puolivälin jälkeen Yhdysvaltojen talous kasvoi hyvin vakaasti ja talouskasvu oli rauhallista. Ja ajateltiin, että me voidaan ehkä purkaa sääntelyä ja tietysti pankit ja rahoituslaitokset ylipäänsä lobbasivat sen eteen hyvin voimakkaasti. Ja samaan aikaan tietysti pankeissa toimivat sijoittajat, johtajat, niin niiden kannustinjärjestelmät oli sellaisia, että se kannusti lyhytaikaiseen riskinottoon. Et jos teen hyvin riskipitoisen sijoituksen, niin sit saan, ja se onnistuu se sijoitus, niin mä saan hyvin isot bonukset, mutta jos se epäonnistuu, niin sit mä saan kenkään ja menen ehkä seuraavaan paikkaan, mutta mulla on aika hyvät tulot noin muutenkin, että en kärsi siitä itse kauheasti. Eli kannustimet oli ottaa suurta riskiä lyhyellä aikajänteellä. Sitten tuossa vuosituhannen vaihteen jälkeen, niin kun Kiinan talous liittyi WTO:hon ja Kiinan ulkomaankauppa kasvoi voimakkaasti, siellä syntyi suuria kauppataseen ja vaihtotaseen ylijäämiä. Ja kiinalaiset halusivat sijoittaa sen, erityisesti Kiinan keskuspankki, joka hallitsi sitä rahaliikennettä Kiinasta yli rajoja, niin se halusi sijoittaa ne rahat johonkin turvallisiin kohteisiin. No, Yhdysvaltojen rahoitusjärjestelmä on hyvin kehittynyt ja se pystyi tarjoamaan sitten turvallisia sijoituskohteita. Esimerkiksi Yhdysvaltojen valtionvelkaa, liittovaltionvelkaa. No sitten siellä moni muukin halusi sijoittaa Yhdysvaltoihin, koska se on hyvin kehittynyt ja helppo sijoittaa sinne ja sijoituskohteista, turvallisista sijoituskohteista alkoi olla pulaa. No silloin pankit ja rahoitusmarkkinat on hyviä innovoimaan sitten näitä sijoituskohteita ja yksi innovaatio, mikä siellä kehitettiin, on tietysti erilaisten luottojen paketointia. Tämä tarkoittaa sitä, että jos pankki myöntää esimerkiksi asuntoluottoja, kulutusluottoja, opintolainoja, niin ne paketoidaan arvopaperiksi, joka voidaan myydä jälkikäteen markkinoilla. Tämä on hyvin houkuttelevaa, koska
koska silloin sellaiset sijoittajat, kuten esimerkiksi eläkevakuutusyhtiöt, niin voivat sijoittaa sitten myöskin asuntolainoihin ja opintolainoihin ja pystyy sitä kautta hajottaa riskejä. No kun tätä kysyntää oli sitten niin valtavasti, niin sitten se paketointia tehtiin erityisen lisää, sinne haalittiin sitten riskipitoisempia sijoituksia niihin paketteihin. Ja luotiin semmoisia paketteja, joissa oli hyviä asuntoluottoja semmoisia luotettavilta lainanottajilta, sitten semmoisia keskihyviä ja sitten oli niitä huonoja, joita kutsutaan sitten näitä subprime-asiakkaaksi, eli käytännössä hyvinkin köyhiä ihmisiä, joille haluttiin myöntää asuntolainoja. Nyt se paketti sitten koostui näistä hyvistä ja huonoista sijoituskohteista. Ja sitten se loi tämmöisen vipuvaikutuksen, että kun mitään ongelmaa ei ollut siihen saakka, kun asuntojen hinnat nousi, koska siellä erityisesti paketoitiin näitä asuntoluottoja, ja asuntoluotot on kuitenkin pankkien luotonannosta se isoin erä. Aluksi ei tapahtunut mitään niin kauan kuin asuntojen hinnat nousivat, mutta ne kääntyi sitten tuossa huhtikuussa 2006 laskuun. Ja se sitten vaikutti erityisen voimakkaasti näihin paketoituihin asuntolainoihin. Erityisesti sitten niiden, se alkoi vaikeuttaa näiden huonoimpien asiakkaiden kykyä maksaa ja lyhentää niitä asuntolainoja. Ja sitä kautta se tuli sen niin sanottu vipuvaikutus, jossa sen koko paketin hinta romahti, kun se sen huonon siivun hinta romahti. Tätä kutsutaan subprime-kriisiksi, ja näitä kutsutaan asset-backed securities, näitä paketteja. Ja näitä paketteja sitten oli sitten ostanut erilaiset sijoittajat, muun muassa eurooppalaiset pankit. Ne oli myynyt niitä omille asiakkaille, sijoittaneet ehkä itse. Ja sitten ne, kenellä näitä oli hallussaan, joku investointipankki, sillä oli näitä paketteja hallussaan, ja se käytti sitten taas, halusi lainata itse rahaa jostakin, se käytti niitä vakuutena. Ja nyt tultiin tilanteeseen, jossa sitten näitä sijoituskohteita oli hyvin laajasti erilaisten taloudenpitäjien hallussa, erilaisten rahoituslaitosten hallussa, ja sitten kun niiden hinnat yhtäkkiä romahtaa, ollaan tilanteessa, jossa kukaan ei tiedä, että mikä tämän arvo on, onko toi antanut vakuudeksi mulle semmoisia mätiä paketteja. Se on vähän semmoinen tilanne, niin kuin on verrattu, että jos ajatellaan, että on hampurilaisia, täällä nyt myydään hampurilaisia, sitten Evira ilmoittaa, että jossakin hampurilaispihveistä on löytynyt kolibakteeria, että siitä saa aikamoiset ikävät seuraukset aikaisiksi, jos sen syö, ei siihen ehkä kuole, mutta ainakin on seuraavat päivät ikäviä. No se johtaa siihen, että ei kukaan halua ostaa niitä hampurilaisia. Mitään hampurilaisia, vaikka siellä on niin kuin suurin osa hampurilaisista on hyviä. Ja tässä kävi samalla tavalla. Et osa niistä ei tiedetty, oikein tarkkaan tunnettu, että kenellä niitä on, niitä huonoja hampurilaisia, niitä huonoja paketteja. Ja sen takia sitten kukaan ei halunnut enää myöntää luottoa toiselle pankille. Ja silloin se pysähtyi pankkien välinen luotonanto, ja luotonanto kaikille osapuolille. Ja tästä syntyi se valtava vaikutus. Ja se tuli jonkinlaisena yllätyksenä, että se vaikutus ulottui myöskin niin kuin Atlantin tälle puolelle. Itse asiassa se finanssikriisi, eräs tapa ajatella, milloin se alkoi, oli heinäkuussa 2007, kun ranskalainen pankki BNP Paribas, ei enää pystynyt, oli myynyt asiakkailleen näitä tämmöisiä sijoitustuotteita, jotka sijoitti näihin paketteihin, jotka sisälsi niitä asuntolainoja, ja niille ei löytynyt enää hintaa niille sijoituskohteille, ne ei pystynyt pääsemään niistä eroon, ja sitten ne joutui nostaa kädet pystyyn. Että jos joku halusi sieltä rahat näistä sijoituskohteista pois, me ei pystytä antaa. Ja silloin tajuttiin, että näitä on muillakin pankeilla, muutkin on myynyt niitä ja käyttänyt niitä vakuutena taas omassa varainhankinnassaan. Ja se riskilisät pankkien välisillä luottomarkkinoilla kasvoi ja silloin keskuspankit joutuivat tulemaan voimallisesti peliin. Kyllä, ja silloin kun tämä pankkien välinen luototus hyytyi ja finanssijärjestelmä tavallaan meni lukkoon, niin silloin se vaikutti myös reaalitalouden kiskoihin, ne kyllä, tavallaan pysähtyi. Just näin. Koska yritykset ei saa lainaa investointeihin ja niin päin pois, kuluttajat ei saa lainaa.
Hyvä, kiitos Antti. Nyt kaikki muistaa, mistä globaali finanssikriisi alkoi. Huonot hampurilaiset. Tämä on hyvä vertauskuva. Kolibakteeri. Kolibakteeri. Petteri tuossa sivus lyhyesti kriisin opetuksia. Seija Ilmakunnas, mikä sun mielestä on globaalin finanssikriisin opetus? No ainakin se, että tämmöiset pahimmat talouskriisit, niin kyllä ne tuppaa syntyä tuolla finanssimarkkinoilla. Ja se tyypillinen kaavahan on sellainen, että se on yksityinen velkaantuneisuus, joka kasvaa ja sitten synnyttää näitä hintakuplia. Ja siitä, sitten kun ne kuplat puhkeaa ja sitten tyrehtyy pankkien kyky luotottaa asiakkaita ja reaalitalous hyytyy, investoinnit, asuntorakentaminen, tavallisten ihmisten kuluttaminen, niin se sitten on omiaan synnyttämään julkiseen talouteen velkaongelman. Ja se julkisen talouden velkaongelma on sitten läsnä hyvin pitkään. Ja tässäkin finanssikriisissä tietysti ihan tämä pankkien pääomittaminen ja ne vastuut, joita sitten valtioille syntyi pankkikriisistä, niin ne on tietysti ollut omiaan synnyttämään tätä julkisen talouden velkaongelmaa ja budjettikuria ja tätä julkisen talouden niukkuuden aikaa. Eli tavallaan yksityisen velan kriisistä tulee julkisen talouden kestävyyden ongelma. Se keikahtaa se asetelma. Se on yksi kaavan osa ainakin. Tietysti ehkä hyvä tässä ehkä muistuttaa myös siitä, että kun mietitään näitä kriisin perimmäisiä syitä, niin että vaikka tyypillisesti kysymys on nimenomaan nyt rahoitusmarkkinoiden kriisistä, mutta että me voidaan nähdä niitä ihan perimmäisiä syitä siellä vaikka siinä, että Yhdysvaltoinkin talous loppujen lopuksi ainakin noin tavallisten kansalaisten näkökulmasta tulot kehittyi hyvin hitaasti, hyvin pitkään. Ja näistä ikään kuin, niin kuin heikon maksukyvyn omaaville myönnetyistä lainoista, niin tuli vähän sellainen niin kuin korvike sille, että kansalaisten elintaso ei muuten noussut. Tai sanotaan, että niin kuin osan väestöstä elintaso nousi hyvinkin paljon, mutta tuloerot kasvoi ja sitten sen suuren enemmistön tulotaso pysyi niin kuin, hyvin vaisuna. Ja tästä tulee sitten poliitikoille tämmöisiä houkutuksia, että mitä voisi tehdä, vähän tämmöisiä niin kuin vippaskonsteja. Että tämmöisiä niin kuin, taustasyitä kannattaa katsoa vähän vielä kuitenkin pitemmällä kuin ihan sitten se, mitä tapahtui vuosi pari ennen sitä, kun kriisi varsinaisesti laukesi. Joo. Antti Ronkainen, mikä on sun mielestä globaalin finanssikriisin opetus? Kiitoksia ensin kutsusta tänne ja hienoa, että on näin paljon kiinnostuneita ihmisiä. Jatkaisin edellisistä puhujista siinä, että historiasta voidaan oppia se, että mistä se syntyi. Ja tässä se oikeastaan jo kerrottiin. Mitä tähän tuo lisää on se, että tämä niin kuin arvopaperistaminen, mitä Antti Kaimo kuvasi, velkavetoinen kasvu, finanssialisaatio ja sitten näiden niin kuin pankkijärjestelmien globaali integroituminen viimeisten vuosikymmenen aikana yhdistettynä tämmöiseen deregulaatioon on erittäin vaarallista. Se, että kuinka vakava kriisi, pitää muistaa, että Lehman Brothers oli ainoa pankki, joka päästettiin kaatumaan, ja sekin oli poliittinen päätös, että sitä ei fuusioitu tai se ei saanut mitään tukipaketteja, sitä ei ole oikein vieläkään käyty läpi, että mikä se prosessi oli, mikä sen miksi se oli juuri Lehman Brothers, joka annettiin kaatua, mutta yksi pankki löi maailmantalouden sekaisin, josta ei ole vieläkään toivottu. Kertoo siitä, että kuinka vaarallista on, kun velan määrä kasvaa ja arvopapereiden määrä kasvaa. Bill Clintonin aikana nimenomaan sallittiin esimerkiksi se, että finanssilaitokset on samaan aikaan pankkeja ja vakuutusyhtiöitä, joka voi tulla talon sisälle kieroja, insentiivejä. Ja sitten sen lisäksi kiellettiin näiden johdannaisten sääntely. Sitä ei pelkästään vapautettu, vaan se kiellettiin näissä niin kuin modernisaatiolaissa, jonka seurauksena syntyi tällaisia
kuvioita, että pankki voi antaa velan, sitten tämän paperistamisen avulla hankkiutua eroon riskistä ja sitten lyödä vetoa, että sitä velkaa ei makseta. Eli mikä on tämän kuvion opetus on se, että rahoitusjärjestelmää ei saa jättää niin kuin valvomatta. Ja se, että mitä syvemmin se globaalisti integroituu, sen enempi sitä on valvottava. Tähän Evira-esimerkkiin, niin sitä voisi kehittää silleen, että kun se Evira sanoo, että siellä on yhdessä kolibakteeri, niin kun ihmiset menettää luottamuksen, niin se on nimenomaan kaikissa hampurilaisissa kolibakteeri. Se niin kuin leviää tällä tavalla. Kyllä. Sä sanoit, että ei olla vieläkään toivuttu globaalista finanssikriisistä. Tähän liittyen, saataisiko konehuoneesta tänne screenille grafiikka? Tässä pitäisi näkyä, josta nähdään, että vasta tänä vuonna meidän BKT-taso on saavuttanut kriisiä edeltävän tason. Eli se on ollut valtava, käytännössä menetetty vuosikymmen tässä mielessä. 2009 meidän BKT romahti yli 8%. Petteri Orpo, sä oot toiminut politiikan huipulla Suomessa pitkään. Mitä sä sanoisit, että miten finanssikriisi vaikutti Suomeen? Kyllä se vaikutti ihan sanomattikin selvää, niin todella syvästi, että meillä on takana nyt tämä menetetty vuosikymmen 8 nollakasvun tai matalan kasvun tai miinusmerkkisen kasvun vuotta, ja se on näkynyt meillä korkeana työttömyytenä. Kaikki siihen liittyvät ongelmat, mitä niin kuin henkilökohtaiseen kotitaloustasolle. Se on näkynyt siinä, että meidän julkinen talous on ollut kroonisen velkaantunut, ja se on johtanut sit siihen kireään finanssipolitiikkaan, säästöihin leikkaamiseen, juustohöyläämiseen, kaikkialta niin kuin hyvinvointiyhteiskunnasta. Ja onhan se ollut erittäin vaikea vuosikymmeniä. Mä olen todella iloinen, että me ollaan nyt jo tossa. Mutta vielä kun miettii, että miksi tämä on ollut Suomessa näin syvä ja pitkä tämä taantuma, niin se, että meillä nyt vaan kävi niin, että kun 2008 tämä kriisi alkoi, niin siihen osui paljon muitakin asioita. Siihen osui Venäjän kaupan romahtaminen, siihen niin osui Nokia-klusterin vaikeudet ja tavallaan alasajon alkaminen Suomessa, metsäteollisuuden vaikeudet, jotka nyt ne on kääntynyt uudelleen nousuun, että me tuli niin monta asiaa kerralla, että siksi me mentiin niin syvälle. Kyllä. Se on eurokriisi sen jälkeen heti. Ja sitten sit samaan aikaan meillä jollain, kun eurokriisi on vaikuttanut tähän. Mutta se on, kun monesti puhutaan sitä, että miksi Suomi pääsi tähän euroalueen ja globaalin talouden kasvuun niin myöhään, niin se johtui siitä, että me vaan kynnettiin niin pirun syvällä. Uskotko sä, että sanotaan näin, mikä merkitys finanssikriisillä ja tavallaan näillä muilla tekijöillä, mitä mainitsit, on ollut populismin suosion nousussa ympäri Eurooppaa, mutta myös Suomessa ja tällaisen niin kuin uusnationalismin kannatuksen nousussa? Jotenkin minulle piirtyi silmiini oppositiojohtaja Timo Soini ja eduskunta tuossa parien vaalien alla, missä EU siellä ongelma ja paljon kaikennäköisiä kreikkakeskusteluja. Totta kai se vaikutti. Ja ystäväni Timo varmaan ei pistä pahakseen, että kutsuu häntä populistiksi, koska hän on ylpeä siitä. Kyllä se on vaikuttanut Suomessa omalla tavallaan. Se on vaikuttanut ympäri Eurooppaa politiikkaan, populismin nousuun, vaikuttanut omalla tavallaan siihen, että se on ääriajattelu on saanut enemmän tilaa, ja länsimaiset demokratiat on osaltaan tämän vuoksi ehkä isompien haasteiden edessä kuin on. Et kyllä ne vaikutukset on ollut aika syviä, mutta silti samaa hengenvetoa mä sanon, että mä olen tosi ylpeä Suomesta siinä, että vaikka me 8 vuotta mentiin noin syvällä, niin se osaaminen ja ne suomalaiset huippuyritykset, niin se ei ole hävinnyt minnekään, vaan että kun me saatiin kilpailukyky kuntoon, niin yhtäkkiä niin me pystytään kasvamaan ja olemaan taas maailman huipulla ja uusilla alueilla, valtaamaan maailmanmarkkinoilta tällä hetkellä enemmän tilaa kuin mikä, eli kasvattamaan omaa osuuttamme maailmanmarkkinoista, että hienosti tämä maa on kuitenkin kestänyt, vaikka se liian kauan kesti. Antti Ripatti, miten sä arvioisit finanssikriisin taloudellisia seurauksia globaalisti ja Suomen kannalta? Tuo oli paha kysymys. Kyllä, ensin mä haluaisin kommentoida Kaiman voimakasta varoittelua velasta. Ei velassa välttämättä mitään ongelmaa ole. Jos ei velkaa pystyisi ottamaan, niin huomattava osa täällä olevista opiskelijoista ei pystyisi rahoittamaan heidän opintojaan
tai mä pääsisin vasta nyt muuttaa siihen asuntoon, kun lapset on jo lähtenyt kotota pesästä, missä mä haluan asua. Et kyllä velka palvelee meitä kaikkia. Se sallii sen, että me voidaan kuluttaa jo tulevia tuloja tällä hetkellä, eli voi ostaa sen asunnon. Et ei velka sinänsä ole pahaa itsessään. Et toki velan määrä, ja jos ajatellaan globaalisti, niin nettovelan määrähän on nolla. Ei me olla velkaannuttu kuuhun, ainakaan toistaiseksi. Mutta mitä se vaikutus, nyt kun katsotaan esimerkiksi tuota Suomen kuviota, niin Suomen osalta, niin kuin Petteri Orpo sanoi, niin meille on tuo ensimmäinen romahdus tuossa kuviossa, niin se on finanssikriisin aiheuttama romahdus. Mutta siitä kiivettiin jo jonkin matkaa ylös, mutta sitten tuli nämä kotimaiset ongelmat. Erityisesti se Nokian romahdus. Ja niitä ei oltaisi voitu välttää. Nokian romahdus ei johdu luultavasti finanssikriisistä, en ole ainakaan kuullut vielä sellaista selitystä. Osittain se kilpailukyky sitten on sitä sisössyttiin itse sen menettäminen, että siinä olisi voinut, ja meidän työmarkkinamekanismit ei oikein ole vieläkään sopeutunut tähän elämään eurojärjestelmässä, että se on semmoinen fundamentaali ongelma, mikä meille. Mutta globaalisti siis ollaan menetetty hirveä määrä tuotantoa, olisi joka tapauksessa varmaankin jonkinlainen lama tullut, ei voida ajatella niin, että tuotanto olisi trendinomaisesti kasvanut, mitä se oli kasvanut 2007 saakka, ja sitten nyt katsotaan se väli, mikä siellä syntyi. Ollaan valtavasti menetetty tuotantoa. Ehkä on jopa riski, että ruvetaan sääntelemään liikaa, jolloin menetetään ehkä investointeja, sitä tulevaa kasvupotentiaalia, että ruvetaan sääntelemään rahoitusmarkkinoita liikaa. Se voidaan tehdä monella tavalla. Vaikutukset on ollut isot, ja yksilötasolla tietysti on todella kurjia kohtaloita, niin kuin meidän 90-luvun lamasta huomattiin. No tuosta lyhyesti kiinni, sä mainitsit, että meidän työmarkkinat ei ole oikein sopivia eurojärjestelmään, tai ei ole kyennyt sopeutumaan eurojärjestelmään niin kuin olisi ideaalia. Mitä sä ilmakunnassa ajattelet, onko se tavallaan vääjäämätöntä, että Suomen työmarkkina järjestelmällä, kun tulee finanssikriisiä ja muita kriisejä, niin se shokki on meille jotenkin isompi, koska ne ei pysty sopeutumaan. Tästä varoiteltiin ennen euroon liittymistä. Joo, kyllä varoiteltiin, mutta tietysti jos me niin kun mietitään nyt tätä kriisikokonaisuutta, mikä Suomessa on ollut, eli kun tässä puhuttiin, että meillä on ollut nämä omat Nokia-kriisimme, metsäteollisuuden kriisit, Venäjän viennin hyytyminen samaan aikaan kuin tämä finanssikriisi ja eurokriisi, niin onhan tämä ollut semmoinen jysäys yhdelle kansantaloudelle, ettei tästä niin kuin mikään, ei ole semmoista taivaallista työmarkkinajärjestelmää, joka olisi tästä niin kuin selvinnyt sillä tavalla, että kaikki ekonomistitkin taputtaisiin vaan käsiä jo, että näin työmarkkinat sopeutuu. Ja loppujen lopuksi, jos me ajatellaan tätä työmarkkinoiden sopeutumista, että meidän nyt työttömyysaste Helsingin Sanomien uutistenkin mukaan, niin VM ennustaa, että ensi vuonna olisi alle 7%. En voi vahvistaa. kaiken tämän jälkeen niin ei voi kutsua miksikään suureksi epäonnistumiseksi meidän työmarkkinamallia. Eli silloin alun perinkin, kun BKT sukelsi, niin meidän työttömyyshän kasvoi niin kuin odotuksiin nähden vähemmän, ja nyt sitten Suomi ei ollut toivoton tapaus, niin kuin jotkut jossain vaiheessa vähän niin kuin otsikoi, ja tätä kriisitietoisuutta tietysti varsin onnistuneesti lietsottiin, ja onhan tässä ollut vähän tämmöistä, että käytetään tätä momentumia, että nyt tehdään niitä reformeja, mitä vähän tuolla takataskussa on ollut aina ennenkin, nyt kuitenkin suomalainen työmarkkinamalli, jopa tämä palkanmuodostusmalli, on osoittautunut niin kuin positiiviseksi tekijäksi. Minun on vaikea nähdä, että hajautetussa palkkaneuvotteluissa me oltaisiin saatu sellaista työn hinnan sopeutumista, mitä me ollaan nyt näinä kriisivuosina saatu aikaiseksi. No Petteri, mitä sanot, onko tätä kriisiä käytetty hyväksi, jotta niitä takataskussa olevia reformiajatuksia on saatu vietyä eteenpäin? En tiedä, missä hyväksikäyttäjä on, mutta minusta tämä maailma muuttuu niin huikeata vauhtia ympärillä globaali kilpailu, globaalit työmarkkinat, digitalisaatio, työmuutos.
Se, että niin kuin tavallaan se johtaa siihen, että työ muuttuu, työelämän täytyy muuttua ja silloin myöskin sen palkanmuodostuksen ja kilpailukyvyn rakentumisen, niin sen täytyy hakea uusia muotojaan. Ja tässä on tapahtunut myös semmoinen jännä kombinaatio nyt, että samaan aikaan meillä niin kuin Suomi näytti sen konsensusyhteiskunnan vahvuutensa tekemällä kilpailukykysopimuksen ja tekemällä monta maltillista palkkaratkaisua peräkkäin, mikä mahdollisti sen, kun se kilpailukyky parani. Mutta sitten samaan aikaan niin on tehty, ei riittävästi, mutta niin kuin jonkun verran joustoja sit siihen niin kuin työpaikkatasolle ja henkilökohtaisella tasolle. Siellä minusta vielä niin kuin olisi tosi paljon tehtävää ja siihen mulla on takataskus kaikenlaista. No niin, siitä kuullaan varmaan lisää vielä, kun mennään kohti ensi kevättä. Otetaan tähän väliin lyhyt yleisökysymys. Teillä kaikilla pitäisi olla vihreä ja punainen lappu siinä jossain. Minusta tämmöinen helppo kysymys, eli onko globaalin finanssikriisin jälkeen tehty riittävästi toimia uuden finanssikriisin ehkäisemiseksi? Toistan, onko globaalin finanssikriisin jälkeen tehty riittävästi toimia uuden finanssikriisin ehkäisemiseksi? Ei kukaan tämä tietenkään tiedä, mutta katsotaan, että mikä on yleisössä näkemys. Jos olet sitä mieltä, että on tehty riittävästi, nosta vihreä. Jos olet sitä mieltä, että ei, niin nosta punainen. Nostakaa vaan niitä lappuja. Onko täällä yhtään vihreitä lappua pystyssä? Siellä on joku optimisti siellä keskellä. Siellä on toinen. Joo. Okei, aika pessimististä väkeä. Antti Ronkainen, mitä sä ajattelet? Täällä yleisö sanoo, että ei ole tehty. Oletko samaa mieltä? Ja mitä sä ylipäänsä ajattelet siitä, että millä tavalla tähän reagoitiin poliitikkojen ja virkamiesten toimestaan kriisiin? Mehän nähtiin niin kuin poikkeuksellista rahapolitiikkaa. Keskuspankit osti arvopapereita tuhansilla miljardeilla euroilla. Mitä sä ajattelet? Niin, ne on kaksi eri kysymystä, että onko tehty tarpeeksi, jotta estetään tuleva kriisi, ja sitten, että mitä tehtiin heti finanssikriisin jälkeen, kun vastattiin siihen. Mutta jos katsotaan tätä käppyrää, tietenkin olisi hyödyllistä, että tässä olisi vaikka euroalueen ja Yhdysvaltain vastaavat käppyrät, mutta että kun verrataan politiikkavastauksia Yhdysvalloissa, niin siellä liittovaltio toimi ketterämmin ja enemmän, minkä lisäksi myös keskuspankki aloitti välittömästi nämä epätavanomaiset toimet, kun taas sitten euroalueella... Mitä epätavanomaiset toimet tarkoittaa? No sitä, että kun on aluksi tietenkin keskuspankit tiputti ohjauskoron nollaan ja tämä niin kuin tavanomainen rahapoliittinen instrumentti tuli niin kuin seinään, niin sen lisäksi alettiin tämmöiset valtavat arvopapereiden tukiostot, joilla alettiin sitten manipuloimaan pitkän aikavälin korkoja ja tällä elvytettiin taloutta. Niin kun katsotaan, niin Yhdysvallat elpyi nopeammin ja sitten kun verrataan euroalueeseen, jossa ei finanssipoliittisesti tehty niin paljon ja jossa keskuspankkikin joutui niin kuin omien sääntöjensä mukaan viivyttelemään, niin elpyminen on ollut myös hitaampaa, että siinä on selkeästi niin kuin politiikkavirhe siinä vastauksen hitaudessa ja volyymissä. Ja sitten jos totakin käppyrää tuossa katsotaan, niin siinä nähdään, että tämä nousu alkaa tuossa 2015, jolloin Euroopan keskuspankki aloittaa tämän QE-ohjelman, jonka yksi seuraus, jota ei julkisanota, mutta sivuvaikutus on se, että se vahvistaa kilpailijamaiden valuuttoja, eli epäsuorasti. Eli QE-ohjelma, on just Euroopan näitä, keskuspankki ostaa arvopapereita. Ostaa arvopapereita, parhaimmillaan osti 80 miljardilla kuukaudessa, eli yli Suomen vuosibudjetin verran, niin se heikentää euroa ja lisää eurooppalaisten ja myös suomalaisten firmojen kilpailukykyä, mutta että se myös osuu yksiin tuohon, ja pitäisi myös verrata tämän QE:n merkitystä ja sitten vaikka kiky-sopimuksen merkitystä kilpailukykyyn. Kiky vaikuttaa enemmän tietenkin euroalueen sisäiseen kauppaan ja QE sitten niin kuin ulkoiseen kauppaan, mutta kaiken kaikkiaan niin mun mielestä tässä kriisivastauksessa pitää katsoa niin kuin finanssipoliittista vastausta ja sen kaliberia ja sitten keskuspankkien rahapoliittista vastausta. Ja kyllä se on yksiselitteisesti, että keskuspankkien niin kuin harteet on kasvaneet paljon enempi sen seurauksena, että poliitikot ei ole olleet kykeneväisiä tekemään niin paljon. Petteri Orpo, onko niin, että poliitikot ei kantanut omaa vastuutaan, niin keskuspankit joutu menemään mandaattiensa rajoille? Mä luulen, että poliitikot
tuosta kriisin alusta 88 alkaen ja sitten eurokriisistä, niin on hyvin voimakkaasti tunteneet kansantavansa vastuuta. Mutta niitä ratkaisuja ei ehkä ollut niin näköpiirissä ja olemassa, ei ollut työvälineitä. Se oli eurooppalainen yleinen ilmiö, että niitä haettiin sit malleja, että miten me pystytään ratkomaan tämä. Ja kun kriisi pitkittyi, siihen tuli uusia vaiheita, niin sitten luotiin uusia mekanismeja ja tehtiin poliittisia päätöksiä. Et koska ollaan osa eurojärjestelmää, niin on kovin vaikea ajatella, että Suomen eduskunnassa tai tuolla valtiovarainministeriössä oltaisi niin kuin ihan yksin pystytty luomaan ne politiikkatoimet, millä me tämä niin globaali finanssikriisi tai euroaluekriisi pystytään ratkomaan. Et ne on ollut hyvin kompleksisia aikoja. Sitten taas kun miettii joitain niin semmoisia isoja hetkiä, 12, mä näytän tuohon taululle, se on sama kuva kuin tuolla, 12, kun eurokriisi oli todella pahimmillaan, 12, kun Draghi sanoi kuuluisat sanansa, että whatever it takes, preserve euro, it will be enough. Ja siellä on sellaisia isoja, se on niin kylmät väreet miettimään, että miten sit kun ne oikeat asioita on pystytty tekemään. Mutta voisi oikeastaan kysyä yhden asian, kun täällä on viisasta väkeä paikalla, että kuvittaisiin tähän osto-ohjelmaan, niin nythän suurimpia kysymyksiä on tällä hetkellä, mitä me mietitään, on se, että kun keskuspankki on kertonut, että ja aloittanut jo osto-ohjelman vähentämisen järjestelmällisesti ja ilmoittanut, että vuoden loppuun mennessä ajetaan alas, niin kun se ei tällä hetkellä näy markkinoilla, mutta miten te katsotte sitä, näettekö te siinä riskejä euroalueen kasvulle ja vakaudelle? Antti Ripatti, aloita vaikka. Tuskin, siis vaikka EKP lopettaa sen osto-ohjelman, niin niille on tietysti kumuloitunut iso määrä niitä valtioiden joukkolainoja ja yritysten joukkoa. 2000 miljardia. Niin ne eivät, aina kun ne erääntyy vanhat lainat, niin ne ostaa. Ne on lopettanut sen kasvattamisen, sen massan kasvattamisen. Näyttää siltä, että sillä ei ole ainakaan isoja rahoitusmarkkinavaikutuksia, koska se on ilmoitettu etukäteen, taloudenpitäjät pystyy varautumaan siihen. Mä haluan kysyä vielä, Antti Ripatti, sulta, palaan tähän yleisökysymykseen siitä, että onko tehty riittävästi ikään kuin kriisin jälkeen, niin pankkisääntelyhän on tiukennettu, pankkien pääomavaatimuksia on kasvatettu. Nobelisti Bengt Holmström ja Suomen Pankin Tuomas Välimäki esimerkiksi on sitä mieltä, että ei riittävästi. Että pitäisi kiristää pankkisääntely vielä enemmän, pääomavaateiden pitäisi olla suurempia. Mikä sun näkemys on taloustieteen professorina, ja voidaanko me tavallaan olla varmoja siitä, että me ei 10 vuoden päästä olla täällä taas puhumassa siitä, että joku pankki on räjähtänyt käsiin, kun se on keinotellut jollain monimutkaisilla johdannaisilla? Kieltäydyn tekemästä ennustetta tässä, mutta onhan toki tehty paljon ja on kehitetty sitä pankkien sääntelyä sekä Yhdysvalloissa että Euroopassa ja maailmanlaajuisesti Basel 3-sopimuksen myötä. Pääomavaatimuksia on korotettu. Toisin sanoen, pankeilla on omaa pääomaa suhteessa niiden velkoihin niin huomattavasti enemmän kuin niillä oli ennen kriisiä. Sitten pankit on, niiltä on edellytetty se, että ne varautuu likviditeettitarpeeseen siihen, että niiden äkkiä täytyy maksaa talletuksia takaisin. Niin niille on vaadittu, että ne varautuu siihen huomattavasti selvästi. Ja tässä on iso muutos aikaisempaan sääntelyyn, jos ei pankkia edellytetty varautumaan äkillisiin menoihin tai talletuspakoon millään lailla. Pankit on vähemmän riippuvaisia toisistaan kuin ne oli ennen tätä 2007-2008 alkanutta finanssikriisiä. Tämän seurauksena ne velkavivut eli on myöskin alhaisemmat. Ja sitten se mun mainitsema kannustimet, näiden pankkien johdon kannustimet, ne on enemmän sidottu pitkän aikavälin tuottoihin. Eli siinä suhteessa on toki tehty paljon, mutta monet sanoo, että pankit on vähän niin kuin, kuitenkin kaikki näyttää samalta kuin ennen kriisiä. Ne on vaan parannettu painos siitä, niistä, mitä ne oli ennen kriisiä. Mutta ne isot fundamentaalit ongelmat, se, että sitä pääomaa, joka on puskuri sitä pankin tappiota vastaan, niin sitä on edelleen kohtuullisen vähän. Ja jotkut taloustieteilijät, hyvin merkittävät pankkitutkijat, niin kuin Admaatti ja Helvik, on niin kuin esittänyt, että itse asiassa pankkien pääomapuskuri, joka nyt on
riskipainetta tuosta taseesta luokkaa 8%, niin että se pitäisi olla 20-30%. Ja sitten jos näin, toiset sanoivat, jos näin olisi, niin sitten me voitaisiin luopua siitä pikkutarkasta viilaussääntelystä, mihin tässä nyt ollaan aika lailla menty. Eli pankkisääntelyä jaat sen näkemyksen, että pitäisi kiristää mielellään? Pitäisi kiristää sen pääomavaatimuksen suhteen, jolloin voidaan sitten luopua siitä semmoista pikkutarkasta ohjailusta, koska sen pikkutarkan ohjailun ongelma on se, että pankithan vähän niin kuin rakastaa sitä, koska se olemassa olevat pankit, koska silloin on hirveän vaikea perustaa uutta pankkia ja tulla markkinoille, koska sun pitää oppia se hyvin piirun tarkka ja äärimmäisen niin kuin vaikeaselkoinen sääntely. Se estää kilpailua, jolloin niin kuin tavallaan olemassa olevat pankit haluaa vähän lopatakin sen puolesta, ja sitten pidetään ne pääomavaatimukset alhaisena, joka niille tällä hetkellä. Joo. Tuo on hyvä pointti. Mä muistan jossain tilaisuudessa Björn Wahlroos sanoi, että hän niin kuin ikään kuin ideologiansa puolesta vihaa pankkialan sääntelyä, mutta hän toivoo niin kuin Nordean puolesta, että sitä tulee mahdollisimman paljon, koska heillä on lakimiesarmeija, joka tavallaan pystyy hoitamaan se. Siinä ei tule mitään pieniä ketteriä, niin kuin fintech-toimijoita häiritsemään sitä bisnestä, kun sääntely on tiukka. Petteri pääsee kohtaan ääneen, sanoi Seijalle vielä, sinulla oli käsi pystyssä. Niin, on varmaan perusteltua näiden vakavaraisuusvaatimusten kiristäminen. Pitää sitten tosiaan varautua myös siihen, että pankkijärjestelmällähän on aika vahva tämä oma lobbaus. Organisointi ja voima, ja kun se merkitsee sitten käytännössä kuitenkin tämän kannattavuuden heikentymistä, niin pitää poliitikkojen olla tässä varsin määrätietoisia sitten niin kuin seuraavissa askelissaan. Tähän EU-tasolla niin kuin ministeri otti tässä esille muun muassa tämän valtioiden pankkien kohtalon yhteyden, ja siihen liittyy nämä ja siis tämän kohtalon yhteyden purkaminen, siihen liittyy nämä valtioiden velkajärjestelyt, ja siihen liittyy myös se, että pitää varmaan olla näitä rajoituksia siinä, kuinka paljon pankit voi pitää halussaan oman valtion velkakirjoja, että se on tämmöinen vähän niin kuin laajempi kokonaisuus. Joo, tähän varmaan mennään kohta, kun puhutaan pankkiunionista, mutta Petteri Orpo, onko niin, että poliitikot on finanssialan talutusnuorassa ja ei tehdä sellaista pankkisääntelyä, joka aidosti ikään kuin vähentäisi sitä riskiä, nostettaisiin niitä pääomavaateita merkittävästi, niin kuin Antti Ripatti sanoi tuossa. Minun kokemus pohjani perusteella, niin se, miten finanssikriisistä tultiin ulos, niin kyllä se oli hyvin voimakkaasti politiikka vetoinen. Se, että kerta kaikkiaan niin kuin haluttiin tehdä stoppi sille, että veronmaksajat joutuu maksamaan pankkien virheistä, ja siitä on lähtenyt liikkeelle kaikki se sääntely ja pankkiunionin rakentaminen, missä nyt ollaan. Eli kyllä mun mielestä se on mennyt näin päin, ja varmaan pankkisektori, mä kokisin, että paremminkin pyristellyt vastaan siinä, että en nyt varsinaisesti ole rakastanut tätä sääntelyä. Kannatatko, että pääomavaateita kiristettäisiin entisestään? No kyllä mun ensisijainen huoli on tällä hetkellä siinä, kun meillä Suomessa pankit kaiken tietoni ja tietomme perusteella on Euroopan vakavaraisimpia ja parhaassa kunnossa olevia, niin mun suurin huoleni, koska ollaan yhteisessä pankkiunionissa, on siinä, että me saataisiin nämä riskitasot alas kaikkialla Euroopassa ja kaikkien maiden pankit sille tasolle, missä me ollaan. Minusta paljon suuremmat riskit on tällä hetkellä olemassa olevissa riskeissä, ja niin kuin Suomen näkökulmasta nykyiset pääomavaateet, niin ne näyttää riittäviltä, ja varsinkin kun muilla on niin pitkä matka siihen. Nyt pitäisi ensin kaikkien päästä sille oikealle tasolle, mutta sitten viimeinen, siksi pyysin sen kommentin, että kun aina mietitään, että ollaanko tehty oikeita liikkeitä, ja kun täällä Wahlroos mainittiin, niin jos hän on tuomassa Nordean pankkiunionin sisälle, ja mä en ole tämän mennessä vielä ainakaan havainnut, että hän olisi tehnyt vääriä liikkeitä bisneksissään, niin minusta se on varma merkki siitä, että me ollaan tehty jotain oikein, koska pankkiunion on niin houkutteleva, että Nordea siirtää pääkonttorinsa ja toimintansa pankkiunionin sisälle. Ja on saanut myöskin ruotsalaiset miettimään vakavasti pankkiunionin liittymistä. Tanskalaiset valmistelee pankkiunionin liittymistä. Et ehkä me ollaan tehty jotain oikein. Puhutaan kohta siitä Nordeasta. Mä haluan kysyä Antti Ronkaiselta vielä vähän tämmöisen filosofisen kysymyksen, kun Antti Ripatti tuossa mainitsi, että on tehty vähän semmoista niin kuin pientä ruuvailua siellä täällä, esimerkiksi finanssisääntelyssä. Onko Financial Timesin kolumnisti Martin Wolf kirjoitti tuossa äskettäin, että
Että tavallaan, että me eletään, että päättäjät elää edelleen finanssikriisiä edeltävässä ajassa, mutta vähän niin kuin paremmassa menneisyydessä. Että on tehty niin kuin pieniä justeerauksia, mutta ei ole niin kuin perustavanlaatuisella tavalla muutettu meidän niin kuin globaalin talousjärjestelmän ongelmia, jotka johti tähän kriisiin. Finanssijärjestelmän koko ajan tehtäviä, velkavetosta kasvua, eriarvostumista, liian vahvoja monopoleja, verotusta ja niin edelleen. Et jos suuren laman jälkeen, niin kuin Antti Ripatti alussa sanoi, saatettiin voimaan Glass-Steagall laki, jolla pankkijärjestelmää eroteltiin ja hajotettiin, niin mitään tämmöisiä niin kuin radikaaleja toimia ei ole nyt tehty. Mitä sä ajattelet, että eletäänkö me niin kuin yhä jossain paremmassa menneisyydessä? Niin, tai ainakin sitä kohti pyritään menemään. Semmoisessa, niin jos tämä oli filosofinen kysymys, niin että tämmöisessä taloustieteellisessä tai talouspoliittisessa ajattelussa ei ole tapahtunut mitään suurta vallankumousta samalla tavalla kuin 30-luvulla tai 70-80-luvulla tapahtui, joka ainakin mut yllätti silloin, kun finanssikriisi tapahtui. Mä oletin, että se olisi johtanut suurempiin muutoksiin. Ja pankkisäätelyhän on lisätty, mutta siinäkään ei ole tullut tämmöisiä radikaaleja suunnanmuutoksia. Pankit saa olla edelleen vaikka vakuutusyhtiöitä. Täällä mainittiin se Holmströmin juttu, ja se viittasi tähän, että Itä-Aasiasta tuli valtavat määrät pääomavirtoja sitten tämän tarinan mukaan, joka sitten johti näihin finanssi-innovaatioihin. Jos asia on näin, niin miksei esimerkiksi oteta taas pääomakontrolleja käyttöön niin, että tämmöisiä valtavia määriä ei voi tulla. Sama nähdään tällä hetkellä Turkissa ja Argentiinassa, jotka kärsii valuuttakriiseistä, sieltä on valtavat määrät pääomia lähtenyt karkuun. Että onko tämä systeemi, jossa pääoma voi melskata globaalisti mennen sinne ja tullen tänne, niin onko se semmoinen, mikä halutaan säilyttää? Se on kuitenkin poliittinen valinta, mitä tässä on tapahtunut. Ja mun mielestä laajemmin se, että se muutos on ollut niin pieni kuitenkin, niin se kertoo siitä, että pankkijärjestelmä on erittäin suuri yhteiskunnallinen voima, ja se heijastelee myös velkojien yhteiskunnallista asemaa tässä, että suhteita velallisten ja velkojien välillä, siihen ei olla puututtu. Antti, mä haluaisin tuohon kommentoida nopeasti. Ne pääomaliikkeet, pitää muistaa, että siellä on taustalla jotain oikeita reaalitalouden tekijöitä. Siellä on Kiinan osalla, siellä on taustalla ulkomaan kauppa. Heidän vienti on ollut oli silloin hyvin voimakasta ja paljon suurempaa kuin tuontia. Samalla lailla me voidaan ajatella, että on demografisia tekijöitä, jotka vaikuttaa pääomaliikkeisiin. Kansakunta, joka on ikääntymässä, varautunut ikääntymiseen, säästää eläkkeisiin, se on tyypillisesti vaihtotaseiden ylijäämä. Ja heidän pitää pystyä sijoittamaan se, hajauttaa se riski maailmanlaajuisesti, eli sijoittaa niitä rahoja. Siinä pitää olla pikkusen varovainen silloin, kun ruvetaan sääntelemään, ettei ruveta sitten sääntelemään sitä liikaa. Siinä voi käydä niin kuin meillä kävi 80-luvun lopulla, että sitten se raha jää kotimaahan ja luo kuplaa siellä kotimaassa. Tästä täytyy olla pikkusen varovainen, ettei vedetä liian rohkeita johtopäätöksiä politiikkatoimenpiteitä. Petteri puhui tuossa alussa EU:n pankkiunionista. Se on yksi keskeinen toimi, jolla on tarkoitus tällaisia pankkikriisejä ehkäistä. Pankkiunionin keskeisistä ikään kuin elementeistä ei ole kuitenkaan vielä päästy yhteisymmärrykseen, esimerkiksi pankkien välisestä talletussuojasta, yhteisestä talletusvakuutuksesta. Petteri mainitsi, että 2020-luvulla, eikö niin, olisi tarkoitus saada sitä vietyä eteenpäin. Mitä Seija Ilmakunnassa ajattelet, voiko tämä pankkiunioni toimia ilman yhteistä talletusvakuutusta eurovaltioiden välillä? No mä itse ajattelen, että nyt kun EU:n kehittäminen, rahaliiton kehittäminen on muuten vähän jäissä, siellä on omat taustansa tässä eurokriisin syissä ja hoidossa ja niin poispäin, mutta että musta sitten niin kun on sitä konsensusta kuitenkin, että jossainhan pitää edetä ja pitää olla pragmaattinen, niin kyllä se on sitten tämä niin kun pankkiunioni, johon tulee myös tämmöistä vähän niin kun painetta, että no jotakin sentään etenee.
Ja mun mielestäni komissio on tehnyt ihan talletussuojaesityksen kaksivaiheisen etenemismallin ja se tuo niinku semmoista uskoa, että se on näitä palikoita, joissa on tätä, kuitenkin tätä yhteistä henkeä riittävästi taustalla. Varmaan ministeri osaa nyt sitten ihan tämän päivän tilanteen niin kuin sanoa paremmin, mutta oma näkökulma on tämä. Mitä Petteri on? Joo, kiitos. Näen ihan samalla tavalla, että pankkiunioni on nimenomaan se, missä nyt emun kehittämisessä mennään eteenpäin, ja siinä on saatu aikaiseksi päätöksiä. Eli keväällä viimeisteltiin niin sanottu pankkipaketti, jossa oli paljon yksittäisiä elementtejä, joilla pyritään vakauttamaan järjestelmää, pyritään riskien alentamiseen ja tehdään siis konkreettisia asioita tähän suuntaan. Nyt eurohuippukokouksessa kesäkuussa päätettiin tämän backstopin, eli tämän ison varmuusrahaston perustamisesta pankkiunionille EVM-yhteyteen. Samaan aikaan sovittiin prosessista riskien alentamiseksi. Ja se, tämä on se roadmap, se riskien alentaminen, että varmuusrahasto, että se voidaan saavuttaa, se tavallaan se viimeinen tällä hetkellä oleva iso päätös, se yhteinen talletussuoja. Meillä on myös nyt on muodostunut euroryhmän kesken, euromaiden kesken, niin kuin hyvin selkeä polku siitä, mitä mennään. Ja kun on suuri halu tällä hetkellä Euroopassa tehdä päätöksiä. Kiitos presidentti Macronin. Mä kaikesti ihan olen samaa mieltä, mutta minusta se on hienoa, että on nyt eurooppalainen isomman johtaja, joka haluaa, että mennään eteenpäin. Ja tavallaan omalla toimellaan niin kuin puskenut siihen, että me nyt niin kuin näitä päätöksiä syntyy. Mutta tämmöinen pankkiunionihan perustuu luottamukseen. Antti Ronkainen, miten tämä voi ikinä toimia, kun eurovaltioiden välillä ei kuitenkaan ole sellaista luottamusta? Kuka luottaa Italian hallitukseen vaikka tällä hetkellä, että sen pankit on sellaisessa kunnossa, kun se sanoo niiden olevan? Niin mitä sä ajattelet siitä, että voiko tämä ikinä tavallaan toimia sellaisena, kun se on niin kuin komissio jossain malleissa suunniteltu toimiva? No siinä on kaksi, tai tässä on montakin pointtia, mutta liittyen pohjoisten maiden positioon, joka on, että Italian pitää hoitaa hommansa ennen kuin mennään yhteisvastuuseen, joka on Suomen kansallinen etu ja poliittisesti perusteltua, mutta se voi johtaa siihen, että Italia ei saa asioita hoitoon ennen kuin seuraava kriisi tulee, jolloin ei saada tätä pankkiunionia kasaan. Se on ensimmäinen pointti. Toinen on se, että tämmöinen minskiläinen pointti, että tämä niinku pankkivalvonta ja nämä niinku, tekniset ratkaisut ei välttämättä koskaan poista finanssikriisien mahdollisuutta. Ne voidaan opit unohtaa. Trumpin hallinnon keskeinen agenda on kaikkien näiden Obaman niin kuin regulaation purkaminen ja peruminen. Ja se perusargumentti siis on, että kun tarpeeksi kauan menee hyvin, niin aletaan löysäämään. Ja nyt toisin kuin 10 vuotta sitten, niin nyt itse asiassa näissä Lehman Brothers 10 vuotta muistelmissa, niin oikeastaan kaikissa varaudutaan seuraavaan kriisiin jo. Ja jos mennään siihen, että mitä pitää tehdä, niin mä en usko siihen, että se pelkkä pankkiunioni on tehokas ratkaisu seuraavaa kriisiä ajatellen, vaan siinä pitää nimenomaan tämä valtioiden finanssipoliittinen vastaus ja keskuspankkien rahapoliittinen vastaus olla paljon selkeämpi kuin se oli eurokriisin aikana. Joo. Petteri Orpo ja sitten Antti Ripattius. Tämä on juuri näin, että eihän tämä pankkiunioni ratkaise, se on niin kuin pankkijärjestelmän kannalta ja sitä kautta niin kuin finanssijärjestelmän kannalta oleellinen, mutta vähintään yhtä oleellinen on se, että euromaiden taloudet tai ylipäänsä kansantaloudet, keiset, niin ne on niin hyvässä kunnossa, dynaamisia talouksia, jotka pystyy paremmin kestämään, ottamaan kriisejä vastaan. Ja tämähän on aivan oleellista ja tämä on taas niin kuin Suomen tässä perus eurolinjassa se, että me korostetaan jokaisen jäsenmaan vastuuta omasta talouspolitiikastaan siitä, että maat on kestävämpiä, tekee uudistuksia, jotka on välttämättömiä, on minusta aivan oleellinen osa tätä kestävyyttä. Antti, sinulla oli... Niin, se argumentti on järkevää, että pitää tehdä oma työnsä, mutta me tiedetään, että euro on ollut olemassa kohta 20 vuotta ja sen oletus oli, että näiden talouksien pitäisi konverkoitua tai yhdentyä ja muuttua samanlaisiksi. Ja ne ei muuttunut ennen kriisiä ja mä näen niin kuin vielä epätodennäköisempänä, että nyt eurokriisin jälkeen ne onnistuneesti konvergoitus, jolloin pitäisi miettiä, että mitä tehdään, jos kriisi tulee ennen kuin se on ehtinyt nämä taloudet mennä hyvään tilaan. Se
periaatteessa se finanssipoliittinen kapasiteetti tällä hetkellä tulee siitä, että kaikki jäsenmaat hoitaa alijäämät kuntoon niin, että alijäämiä voidaan kasvattaa sitten seuraavan kriisin aikana. Mutta jos se tulee nopeammin, eikä haluta mennä yhteisvastuuseen, kuten pohjoiset maat esittää, niin mun mielestä ainoa ratkaisu on muuttaa näitä finanssipoliittisia sääntöjä niin, että jokainen maa voi rikkoa näitä alijäämävelkasääntöjä sitten kriisin ratketessa. Mutta se on helpoin ratkaisu menemättä yhteisvastuuseen, niin se on, että jokainen maa voi auttaa itseään, niin, jos käy huonosti. Mentiin vähän sivuun pankkiunionista, mutta tähän lyhyesti, onko eilen käsittääkseni Ranskan ja Saksan tällaiset niin kuin huippuekonomistit, hallituksen neuvonantajat, otti kantaa näitä niin kuin euroalueen budjettisääntöjä vastaan. Totesi, että nämä säännöt on epärealistisia, niitä ei voida käytännössä implementoida, kun kriisi iskee, ne on saattanut pahentaa tavallaan sitä valtioiden velkakriisiä. Niin, mitä sä, Petteri Orpo, ajattelet tästä? Pitäisi tutustua vielä minunkin siihen paremmin, mitä he on, mitä on sanonut, eli mikä oli heidän ratkaisunsa. Se minua kiinnostaa, että mitä he tarjoaa tilalle. Koska jos me tehtäisiin niin, että saisi rikkoa, me sanottaisiin etukäteen, että saa rikkoa, niin mitä semmoisella säännöllä on virkaa. Mä näen se ongelmallisena. Ja sitten jos mietitään sit vastapainoa silleen, että jokainen maa vastaamassa taloudestaan, jos se ei nyt ole johtanut, kun ei ole johtanut riittävän nopeasti, onko se vastapaino sitten, että me annetaan lisää valtaa Brysseliin? Mä en usko, että se toimii. Mä en vaan usko, että se toimii. Ja tämä on tämä EU:n iso dilemma. Siinä Saksa, Ranska, näiden talousviisaiden ehdotuksessa on nimenomaan, että tämä 3% sääntö säilyy, mutta että siitä jätetään ulkopuolelle. Joka koskee siis julkisen talouden alijäämää. Julkisen talouden alijäämää, niin siihen ei vaan lasketa esimerkiksi automaattisia vakauttajia tai veroelvytystä tai tietyin ehdoin niin kulutusta. Siellä on ilmeisesti ollut enemmän ranskalaisia ekonomisteja paikalla. Tämä tuli ranskalaisilta ja saksalaisilta, joka oli yllättävää, että siinä oli saksalaisia. Antti Ripatti, vielä tästä pankkiunionista lyhyesti. Tässä asetelma on siis se, että pohjoisen Euroopan maat, mukaan lukien Suomi, haraa vastaan yhteistä talletussuojaa, koska me ei luoda sitä, ikään kuin sanotaan, että Italian pitäisi hoitaa niin kuin tonttinsa ensin kuntoon. Näet sä riskinä sen, että koska tämä homma venyy, niin seuraava kriisi voi tulla päälle ennen kuin se pankkiunioni on tavallaan valmis, jolloin Suomenkin toiminta on tavallaan tarkoituksen vastaista ja niin kuin haitallista sille, että me pystytään varautumaan seuraavaan kriisiin. Joo, sitä vaan ajatellaan sitä pankkiunionia ikään kuin vakuutusyhtiönä. Ja nyt siellä on se ongelma, että kukaan ei halua myöntää vakuutusta semmoiselle palavakuutusta semmoiselle talolle, joka on vähän niin kuin siellä kytee, siellä tulessa. Kukaan ei halua, vakuutusyhtiö halua myöntää siihen. Sillä mä ymmärrän hyvin sen, että Suomen politiikka on se, että ei haluta sitä Italiaa mukaan. Niin kuin Petteri Orpo sanoi, niin siellä on iso kasa järjestämättömiä luottoja. Siellä on kyteen palo ja me halutaan antaa sille palovakuutus. Eli luottoja, joita ei ole maksettu johonkin 90 päivään tai kyllä, juuri näin. Eli siellä on niin kuin ongelma, jotka johtuu sen Italian reaalitalouden ongelmista. Mutta, se on ihan luonnollista ajatella siinä. Niin. No, mutta sitten meillä on se pikkuinen ongelmatilanne, että meillä sattuu olemaan nyt, kun se Nordea tänne onnettomasti kävi niin, että se tänne muutti, niin meillä sattuu olemaan nyt aika iso ongelma käsissä tai potentiaalinen ongelma käsissä. Meillä on pankki, jonka tase on 3 kertaa meidän BKT-suuruinen. Ja nyt me tarvittaisiin sitä pankkiunionia ja erityisesti sitä yhteistä talletusvakuutusjärjestelmää sen vuoksi, että me ollaan vastuussa, ollaan annettu ruotsalaisille kotitalouksille, joilla on talletuksia Nordeassa, niin me maksetaan sitten mahdollisesti kriisin tullessa heidän tai norjalaisten ja tanskalaisten. Ja tämä on se Nordeaan liittyvä ongelma, jolloin me haluttaisiin, että olisi tämä yhteinen talletussuojajärjestelmä. Päästään sen ja Ilmakunnassa kohta ääneen, mutta Petteri Orpo, lyhyesti siis, sä juhlit tuossa äsken Nordean saapumista Suomeen, mutta sen tase on 3 kertaa meidän BKT, Ruotsissa saattaa puhjeta asuntokupla. Onko näihin riskeihin varauduttu, mitä Nordea saattaa meille tuoda? Kun se on nimenomaan se, että me ollaan nykyään pankkiunionissa. Pankkien valvonta kuuluu, se on EKP:llä yhdessä meidän kansallisen valvojan kanssa. Meillä on kriisinratkaisumekanismit ja meillä kerätään myöskin kriisirahastoa eurooppalaiselle tasolle. Tämä koko pankkiunionin idea on Suomihan kantaisi sen päävastuun niistä tappioista, jos nyt ei vaan niitä kannetaan yhdessä.
Kannattaa yhdessä. Se on eurooppalainen järjestelmä. Jos me ollaan erotettu suomalaisen veronmaksajan, suomalaisen valtion ja pankin kohtaloyhtälys yksin, niitä hoidetaan eurooppalaisesti. Samalla periaatteella me ei ole kovin innostuneita ottamaan Italian pankkien isompia riskejä hoitaaksemme, koska niitä hoidetaan sitten yhdessä. Mutta minusta, oletteko samaa mieltä siitä, että tämä yhteys on kuitenkin, se on erilainen kuin se meillä oli 90-luvun pankkikriisissä. Ei meillä ollut silloin kuin suomalainen veronmaksaja hoitamassa näitä. Nyt meillä on eurooppalainen järjestelmä. Ja siksi Nordean tulo on paljon pienempi riski kuin mitä se olisi ollut kammottava riski silloin, kun me oltiin yksin. Nyt me ollaan osa eurooppalaista järjestelmää. Mutta se pankkiunioni ei ole vielä valmis. Pankkiunionissa on keskeiset elementit tätä talletussuojaa ja sitä isoa backstoppia lukuun ottamatta valmiina, mutta voin tässä vakuuttaa, että siitä lähtien, kun Nordean päätöksen se tehnyt, niin mä olen entistä tarmokkaammin ajanut sitä polkua, että me päästäisiin siihen talletussuojaan. Se on Suomen etu, että on talletussuoja, ja Suomen tavoite, että on talletussuoja. Ja olen ollut tyytyväinen sinänsä siihen, että edellisen Italian hallituksen aikana se riskitasoja on jo pystytty alentamaan itse asiassa merkittävästikin, muistaakseni 80 miljardilla näitä järjestäytymättömien luottojen määrää. Eli kyllä se on hyvä kehitys tapahtunut, ei tämä toivotonta ole. Aivan, mutta siis talletussuoja ja backstop, eli ne asiat, jotka tavallaan Suomelle kohdistuvaa kustannusta lieventäisi, niin ne nimenomaan ei ole valmiita vielä. Mutta kyllä, pitää paikkansa. Ajamme niitä. Backstopista on nyt käytännössä tehty periaatepäätökset, se on tulossa. Mutta sanoin, että tyhjän päällä ei olla, koska meillä on yhteinen pankkiunioni. Hyvä, mennään eteenpäin. Saisiko konehuoneesta sen grafiikan, joka liittyy tähän globaalin velan määrään? Voitaisiin puhua vähän siitä, että minkälaisia synkkiä pilviä meillä on horisontissa. Eli globaali bruttovelka, julkinen ja yksityinen, on vain jatkanut kasvamistaan globaalin finanssikriisin jälkeen. Tästä kansainvälinen valuuttarahasto IMF just tänä keväänä varotti. Se on nyt noin 160 biljoonaa, eli 1 000 miljardia dollaria. Ja esimerkiksi Kiinassa se on kasvanut erittäin merkittävästi, mutta myös muualla. Samalla meillä on pörssit kaikki aikojen huippulukemissa, jos saadaan se seuraava grafiikka, joka kuvaa Yhdysvaltain S&P 500-indeksiä merkittävästi korkeammalla kuin globaalin finanssikriisin aikaan. Ja nyt kaiken näköiset asiantuntijat varoittelee, että kohta tulee taas kriisiä ja nurkan takana on demoneita, niin Seija Ilmakunnas, mistä meidän kannattaisi nyt olla huolissaan? Mistä se seuraava kriisi voi tulla? No tietysti me ollaan eletty tätä halvan rahan aika niin pitkään ja tämä velkaantuneisuus on niin kuin tuossa nähtiin, niin monessa paikassa korkealla tasolla, että jos meille tulee sitten joku reaalitalouden shokki, joka sitten näitä vakuusarvoja, jotka siellä velkojen taustalla on, niin romahduttaa, niin kyllä voi olla, että meillä on uusi velkakriisikin edessä. Että tämä tietysti Kiina on tässä nyt yksi esimerkki maasta, joka on hyvin velkaantunut. Lähempänä tietysti Pohjoismaissa kotitalouksien velkaantuneisuus on kasvanut. Me ollaan hyvin niin kuin integroituneet niin kuin pankkisektori mielessä Pohjoismaiden kesken. Et jos muissa Pohjoismaissa tapahtuisi asuntohinnoille jotain laskua, niin se voisi hyödyttää sitten näitä pankkeja, jotka toimii samanaikaisesti eri Pohjoismaissa. Eli kyllä nämä kriisin jälkeiset 10 vuotta niin on ollut tämmöisiä potentiaalisia kuplia omiaan riskin niistä synnyttää. Ja tästä kotitalouksien velkaantumista Suomen Pankkikin on varoitellut. Antti Ronkainen, mitä sä pelkäät nyt? Mistä se seuraava kriisi voisi tulla? No, Turkki ja Argentiina on sellaisia tärinöitä, mitkä tuolla on, että kun keskuspankit painoi finanssikriisin jälkeen koron nollaan ja sitten aloitti nämä valtavat elvytystoimet, niin sen seurauksena dollarivelkaa ja pääomaa siirtyi hirveät määrät kehittyviin talouksiin. Se ei kyllä tuossa käppyrässä itse asiassa näkynyt, mutta kehittyvissä talouksissa esimerkiksi yritysten dollarimääräiset velat on kasvaneet niin kuin
kaikkialla. Ja nyt samaan aikaan, kun Yhdysvaltain keskuspankki on alkanut aggressiivisesti nostaa korkoja sen seurauksena, että Yhdysvallat on täystyöllisyydessä ja taloudella menee hyvin, niin se voi aiheuttaa sen seurauksen, että ne pääomat tulee sieltä muistakin maista kuin Turkista ja Argentiinasta. Ja mä luulen, että toi SP500-indeksi vielä nousee sitä mukaan, kun ne pääomat valuu Yhdysvaltoihin, että tuolla käppyrällä menee vielä hyvin jonkun aikaa. Mutta et jos tulee uusi kehittyvien talouksien kriisi, niin mä näen selkeästi sen mekanismin, että se Yhdysvaltain keskuspankki voi ajaa kehittyvät taloudet kriisiin. Ja se on myös semmoinen niin kuin huolestuttava kehitys siitä, että Yhdysvaltain keskuspankki joutuu ottaa suuren roolin niin kuin omasta taloudesta ja myös globaalisti siitä niin kuin pankkijärjestelmän romahtamisen estämisestä, mutta ne kerrannaisvaikutukset on suuria, koska nämä toimet on jatkunut jo 10 vuotta, eikä me tiedetä oikein, että missä niitä kuplia kytee, mutta yksi selkeä on nuo kehittyvät taloudet. Eli tavallaan keskuspankki oli pakko toimia poikkeuksellisella tavalla, jotta niin kuin reaktiona kriisiin, mutta kun sitä poikkeuksellista rahapoliittista viritystä aletaan purkamaan, niin se alkaa heijastua kehittyviin talouksiin ja sieltä voi syntyä. Dollarivelat suoraan. Toinen on Euroopassa, just täällä oli jo kysymyskin, sä Petteri kysyit, että kestääkö euroalue, kun EKP alkaa kiristää, niin voi olla, että EKP ei voi vielä kiristää vähän aikaa, koska ollaan, varsinkin niin kuin eteläiset maat on hyvin riippuvaisia näistä elvytystoimista. Et voi olla, että tämä uusi normaali onkin sellainen, että keskuspankkien rooli ei vähene mihinkään. Mitäs Antti Ripatti, mistä se kriisi voisi sun arvion mukaan tulla, jos se ei tule siitä, että Nordea romahtaa meidän valtion maksettavaksi? No, itse asiassa ne kriisithän ei, niiden luonne on semmoinen, että niitä ei pysty ennakoimaan, että ei me tiedetä, mistä se tulee, koska muutenhan me pystyttäisiin toimimaan tarmokkaasti niiden estämiseksi. Ja aina on olemassa niitä sammakosta sääennustajia, jotka kertoo, että mistä se tulee, mutta hyvin harvalla niillä on kunnollinen tarina sitten siitä, mistä se myrsky tulee. Mä oon vähän optimistisempi kuin Kaimani näiden kehittyvien talouksien suhteen. Turkki ja Argentiina eritoten on hyvin pieniä, siellä on niin monta kertaa kansainväliset sijoittajat polttanut rahoja, siihen liittyvät niin kuin niiden finanssipolitiikkaan liittyvät riskit on tunnettu hyvin. Turkki on ehkä tullut yllätyksenä, mutta sekin on kuitenkin pieni. Se, mikä mä luulen, että siitä puuttuu, on se valtava verkostovaikutus, mikä liittyy tähän Yhdysvaltojen asuntolainojen paketointikriisiin, että se näistä kehittyvistä talouksista puuttuu se vaikutus näihin meihin teollisuusmaihin. En mä näe, että sieltä tulisi mitään isoja riskejä. Okei. Eli mistä? Onko sinulla mitään valistunutta näkemystä? Ei. Ei, sä oot huolet, on selvä. Avataan kohta yleisökysymyksillä, mutta Petteri, kerro vielä, mitä sä pelkäät? Jos mä globaalisti, niin eniten mä pelkään tällä hetkellä, tai olen huolestunut protektionismin kasvusta, se, että jos maailmankaupassa tapahtuu... Eli tavallaan poliittisesta riskistä kyllä, enemmän kuin... Kyllä. Sillä on myöskin kasvot sillä poliittisen riskillä. Ei siitä sen enempää. Siitä sen enempää, mutta siitä mä oon huolestunut tästä protektionismin kasvusta, koska se on niin kuin maailmankauppa... Sen niin kuin vahva veto on kuitenkin aivan oleellista siis talouskasvun kannalta, ja talouskasvua me tarvitaan Suomessa ja Euroopassa, jotta me pidetään meidän hyvinvointi yllä. Tämä ehkä globaali huoli. Sitten eurooppalainen huoli on se, että Euroopan maissa siis viime kädessä on kiinni siitä, että luottamus pysyy, että millaisia poliittisia päätöksiä tehdään. Tällä hetkellä sanoin, että mä olen huolestunut, mutta odotan, että millaista käytännön talouspolitiikkaa Italian uusi hallitus alkaa tekemään. Se on iso kysymys, että millaisen tien he valitsevat, että onko he sitoutuneet euron sääntöihin, niin he on toisaalta sanonut, mutta sitten taas siellä on toisaalta valtavat vaalilupaukset, jotka veisivät junaa aivan toiseen suuntaan. Tämän tyyppiset niin kuin politiikkaratkaisut voi syödä niin kuin dramaattisella tavalla uskottavuutta ja syödä vakautta. Sitten jos tullaan kotimaahan ja katson täällä riskejä, niin sanotaan, että tämä muu maailma ympäriltä, niin se on kotitalouksien velkaantuminen, johon viittasitkin, tai tässä viitattiin. Ja siihen on Suomen Pankki ja finanssivalvonta on kiinnittänyt siihen huomiota. Myöskin komission raporteissa on tähän kiinnitetty huomio. Se, mitä me tehtiin nyt kesällä, on se, että mä asetin valtiovarainministeriön työryhmän pohtimaan
kotitalouksien velkaantumista ja sieltä vielä erityisesti taloyhtiöiden velkaantumista ja taloyhtiölainoja, joka on uudenlainen ilmiö, jonka näyttäisi kuumentavan meidän asuntomarkkinoita. Ja jos me kotitalouksien velkaantuminen on kuitenkin sen verran korkealla tasolla, että jos tämä odotettu koron nousu tässä tulee, niin se voi aiheuttaa suuriakin vaikeuksia suomalaisille kotitalouksille. Hyvin lyhyesti se, ja ilmakunnassa Petteri Orpo mainitsi tuon poliittisen kriisin tässä, niin me ollaan puhuttu paljon niin kuin taloudellisista ja mahdollisista tulevista finanssikriiseistä. Minkälainen riski liittyy siihen, että semmoinen tietynlainen globaali sääntöpohjainen järjestelmä on heikentynyt, ja me ei yksinkertaisesti päättiä, että ei kykene toimimaan niin hyvin yhteistyössä, jos jotain tapahtuu, koska tavallaan globaalin finanssikriisin ikään kuin reaktioista, mistä voi olla montaa mieltä, mutta ainakin siinä toimittiin päättäväisesti aika tehokkaasti ja koordinoitiin Yhdysvaltaan ja EU:n ja muiden toimijoiden välillä EU, koska EU:ssa koordinoitiin sisäisesti. Nyt on sekä EU sisällä että ikään kuin EU ja Yhdysvaltain välillä isoa kitkaa. Näetkö tässä mitään riskiä? Joo, kyllä näin. Ja tosiaan täytyy sanoa, että se on aika vaikuttavaa, kun nyt tosiaan on muistellut sitä 10 vuotta sitten, että miten määrätietoisesti keskuspankin toimi painokorkoja nollaan takaisin likviditeetin ja sitten G20-maat sopi yhdessä finanssipolitiikan keventämisestä. Jotenkin tuntuu aika semmoiselta niin kuin, voi jopa niin kuin idealismilta, jos ajatellaan niin kuin tämän hetken niin kuin maailman tilannetta. Kaikkea tätä, että Trump vetää Yhdysvaltoja pois jopa WTO:n niin kuin elimistä ja niin kuin, että tämä maailmanyhteisö nähdään enemmän, ainakin jotkut näkee sen semmoisena nolla summapelinä, eikä tämmöisenä niin kuin yhteisen vaurastumisen projektina ja semmoisena, että juttuja nyt vaan pitää tehdä niin kuin globaalilla tasolla yhdessä. Eli nyt kun kysyt tämän kysymyksen, ilman muuta voin sanoa, että tätä pelkään, että sitten kun se finanssikriisi tai muu iso talouskriisi iskee, niin voi vaan kysyä sen perään, että mikä on tämmöinen kyky globaalisti toimia niin kuin koordinoidusti. Joo. Antti Ronkainen, 20 sekuntia, sitten avataan yleiskysymyksille. Niin tähän Trumpiin liittyen vaan, että julkisestihan sitä pelätään ja Trump uhkaa koko ajan autojen raippatulleilla, mutta kulisseissa EU, Yhdysvallat, Japani, Kanada on esimerkiksi WTO:ssa yhdessä rintamassa ja näyttäisi olevan myös tässä kauppasotakuviossa niin Kiina jäämässä yksi ja Yhdysvallat saamassa liittolaisia. Et se ei ole niin kauhea se tilanne, vaikka siinä tietenkin suuret poliittiset riskit on, että onnistuuko ne neuvottelut. Hyvä, kiitos. Nyt mä luulen, että meidän pitää lopettaa. Kiitos yleisölle, kiitos kaikille katsojille ja annetaan aplodit vielä meidän panelisteille.